Morjens! Tälläkin kertaa vuorossa on lähiretki. Käydään Lempäälässä Pirun linnassa ja se on semmonen vanha linnoitus, linnavuori, linnakukkula. Ja tässä lähtöviivasti sen verran, kun äsken satoi vettä ukkosti, että yövyn siinä vähän ennen sitä. Josta niin kuin huomenna käyn tsekkaassa itse kohteen. Ja nyt on kyllä hieno sateen jälkeinen ilma. On kyllä tosi raikasta ja aurinko vähitellen kuivaa luontoa ja oikein korostuu kaikki vihreys ja vehreys. Pitää heti kättelyssä vaihtaa kyllä paitatakki, on nimittäin ihan älyttömästi itikoita. Karsee ryteikkö. Kosteet heinät puski veden nahkakengistä läpi. Mutta ei se mitään. Äkkiä ne kuivuu. Dum. No niin, tuolla on semmonen avolouhos. Suosittelen, ettei sinne mene kovin lähelle pyöri, koska kevättalvea kävin kierteillä ja se on ihan kivipölyssä koko se ympäristö siellä. Niistä toi kengät ja housut kiinni. Se on kovin mukava. Niin mennään sen sijaan tänne. Tosi vähän ihmetyttää, että tässä on yksityisaluekyltti. Mikä yksityisalue tässä on, kun täällä on linja, iso sähkölinja ja tie. Siinä on hirvenmetsästystornikin. Tuolla on toinen kauempana. Joo, en minä kyllä tässä mitään kiinteistöjä näe, että emmekä jatka tästä. Tehdään tässä semmonen muistiinpano, että sit kun minä menen kohta kolille, niin otan riittävästi sitä hyttyskarkotinta mukaan. Niin pari litran pulloa. Kello on nyt 10. Mä hilpasen tosta takaa metsikön läpi ja siellä on taas yksi tie. Ehkä menen sitä pitkin pikkasen matkaa ja katselen jostain sieltä telttapaikkaa. Onneksi valo riittää myöhään. On se nyt ainakin tunti auringonlaskuun. Joo, tää kelpaa hyvin. Auringonlasku ei tarvitse ihalle, kun aurinko on jo painunut maille. On nää Pirkanmaan metsät kyllä melkoisia. Kun toi maapohja on käytännössä semmoista samoleen peittämää kivenmötikkää. Sitten mahdollisesti joku on riehunut raivaussahan kanssa siellä. Ja maa on täynnä semmoista pientä kantoa ja kuusen ja koivun raatoa. Niin ei se ole kyllä mitään herkkua. Suoraan sanottuna se on hyvin inhottava.
hinnoittavaa maastoa, kun siinä saa olla niin tarkkanakin koko ajan, että jokin oksa tökkää silmään tai liukastu, kompastu. Ihan helvettiä tuo. On kyllä ikävä Lappiin sinne tyhjyyteen, kun siellä voi niin kävellä missä vaan, miten vaan. Mutta telttapaikka on tässä ihan tasainen ja mä otan teltan pystyyn ja ketään vähän juomista ja muuta. Ei täällä nyt mitenkään lämpiältä tullut, kun on vähän märät varpaat ja märät housunlahkeet. 12 astetta suurin piirtein. Hetkinen. Täällä nurkassa on tasku. Viimeksi sanoin, ettei tässä ole tasku. Sitten minä saatoin missata tämä. Mä vaan katoin, että tässä ei ole, mutta jokin tälle. Okei. Kello on vähän vajaa 7 ja ei oikein enää malttais nukkua. En yleensäkään osaa oikein teltassa nukkua kovin pitkä jostain syystä mennään ja aikaisin ylös. Kenties on tää raikkaus ja muu. Yöllä jokin kone piti ääntä. Luultavasti metsäkone. Ei nyt mitenkään häirinyt nukkumista, mutta silleen vähän sitä luonnon äänimaisemaa pilas. Muuta oli kyllä hyvin rauhallista. Ei kyllä ollut mitään häiriötekijöitä. Että... Joo. Mä yritän vielä. Katsotaan, jos vaikka parisen tuntia onnistuisi tässä torkkumaan. Niin aina parempi. Sen verran ehdin tuunata tuota telttaa, että vaihdoin nyörit semmoisiksi polyester-päällysteisiksi Dynema-naruiksi. Et se on semmoista 1,5 millistä ja sit vaihdoin ne Linelock Minit, eli ne millä saa säädettyä pituuden, niin mitähän nuo uudet on? Yksi kiinalainen firma valmistaa niitä ja niitä myydään lännessä vähän eri nimillä, mutta ne on semmoinen niinku tikasmalli. Linelock Lite on jossain ainakin puhuttu. Niin tuntuisi pitävä ihan hyvin. Vaikka se onkin vähän ohutta tuo 1,5 millinen. Mutta itse Dan Durston huomasin jollain keskustelupalstaa sanoi, että hän niin kuin omassa teltassaan käyttää tuommoista yhdistelmää. Että luulisi toimiva. Mutta hänkin sanoi, että sit jos haluaa niin kuin varmuutta, että kestää kovemmillakin tuulilla, ettei lähde luistaa siitä se naru, niin sit kannattaisi laittaa vähän paksumpaa narua. Mut ne on tosi helpot. Niissä on etuna siihen Linelock niinku miniin, että se ei tai siinä saa koko narun mitan käyttöön. Et jos nyt sattuu kivi vaikka johonkin kohtaan silleen, niin saa sitten pelattua sillä koko pelivaralla, kun taas se Linelock mini vaan tavallaan puolittaa sen. Vetähän narun kaksinkerron, niin se on joko maksipituus tai puolet siitä. Mutta tossa on koko pituus käytettävissä. Hyvin näppärä. Ja luulen, että en minä mene mihinkään semmoisen myrskyyn, jossa ne ei kestäisi. Ja jos nyt näyttää siltä, että on tulossa jokin taifuuni, niin ainahan ne voi ohittaa ne. Että ottaa vaan sen nyöri ja pistää sen siitä lukosta ohi ihan vaan solmulla. Niin sillähän se hoituu. Nyt sitten kohti sitä Pirunlinnaa. Eilen mainitsi maaston vaikea kulkuisuuden, niin tässä on myös yksi semmonen hankala juttu. Että niin kuin näette, niin aika tiheätä tää puusto. Mut ei ota mitään, pitää vaan puskea läpi.
Koittaa etsiä aukkoja. Monesti huomaa hirven jälkiä siinä missä on aukko. Että on tehnyt saman reittivalinnat. Se on aika hyvä merkki silloin. On samalla jäljellä kuin eläimet, kun ne osaa nämä asiat. Tässä on Kaukalokallio. Ja toisella puolella on jäljistä päätellen ihminen. Mutta eipä silti. Kyllähän nuo toipuu ja jotkin kasvitkin. Niin kuin vaapukka tykkää tommoista aukeasta. Että ei nyt ihan hukkaan sikälikkämme. Tuuli meinaa viedä tukankin päästä. Ei se haittaa. Kiva kun hiukset hulmaa tuulessa. Kyllä se on valtaisesti paljon kivempi. Kun ei oo kuuma. Mieluummin alle 20 kuin yli 20. Rinkka kuitenkin hiostaa selkeä. Niin poispäin. Se on kyllä hieno ilma. Lentokoneita aina menee tietysti, kun kenttä on tässä sen verran lähellä. Mutta nyt on jo polun tapastakin tässä. Ei mene pitkään enää sinne varsinaiseen kohteeseen. Malttakaa kärsivällisesti. Täällä on ihan kunnon parkkipaikka. Nyt aletaan selvästi tulla huudelle. Tää on näkymä pohjoisen. Kiva tuulenvirta. Jaha, sit korkkas kierteet tästä minitripodista. Ihan mitä tämmöstä voimasta, ihan tosta vaan. Se vaan meni jotenkin. Nyt ei kestä kuulapää kiinni. Oho. Kormilapodesta löystyy ne jalat ja näissä tuntuu olevan tämmönen ongelma. Sitten on nimittäin lukenut, että muillakin on ollut vastaavaa. Eli siis Ultrapod 2. Kannattaa harkita ennen kuin ostaa. Tää on ilmeisesti noin 1000 vuotta vanha. Ja tuolla alla on kai jonkinlainen luola. Tää käydä kohta tutkimassa, kun tänne asti tuli vaivauduttua. On tästä ihan kiva näkymä siis silleen, mutta tässä on vähän aukeampi. Näkis toi vähän kauemmas. Viime vuonna kävin Sulkavan Linnavuorolla. Se luki, että se oli kai suunnattu jotenkin hämäläisiä heimoja vastaan. Onkohan tässä savolaisia vastaan? Ei tää kyllä auttais. Me savolaiset ollaan niin kieroja. Tästä länsipuolta pääsi aika helposti alas. Että paitsi että varpaaseen sattuu. Hitto, se kipäytyi nyt, kun potkasin kynnykseen sen tossa parisen päivää sitten. Au. Täällä menee polun tapainen, mutta en kyllä suosittele heikkojalkaisille. Olisikohan tuolla se Pirun kirkko? Jonkinlainen syvennys tuolla niin kuin ois. No nyt löytyi. Oli se tämä. Interesting.
Tää rinkan pois selästä ja kurkista. Joo, jonkinlainen kolo kyllä täällä. Toivottavasti ei tuu tommonen pienempi kivipää. Ja sitten laiton tulipaikka. 1000-vuotinen muinaismuisto ja sitten tulee nykyaikainen luolamies ja laittaa siihen tuleen. Jep. Tänne alas varmaan useampien kannattaa tulla tosta. Eli tuossa pohjoisrinteellä on näköjään tommonen kolo, josta pystyy laskeutumaan tähän. Ja tää luola on sitten tuossa. No joo, tää alkaa varmaan olla paketissa. Kun toi tripodikin hajosi, niin ei tässä oikein ihmeitä voi filmailla. Ja mä lähden nyt tallustelemaan kotiin päin. Ja ehkä uimassa jossain matkan varrella, jos löydän sopivan järven kautta lammeni. Ja ei tässä mitään. Seuraavaan video. Morjens!